syytä muistuttaa tulevista urheilutapahtumista näin illan lomassa, jotta totuus ei pääsisi unohtumaan. Me olemme täällä viettämässä rattoisaa iltaa erään suuren suomalaisen urheiluhahmon seurassa. Meillä on tässä Suomen jääkiekkomaajoukkueen valmentaja Pentti Matikainen. Tervetuloa. Niin, Pentti Matikainen, Isvestia turnaus on juuri alkamassa. Mitkä ovat sinun mielialasi? Jaa. Niin, se mielialoista, mutta mitkä ovat nyt näkymät näin realistisesti ajatellen ja mikä on sijoittumisarviosi Suomen? Selvä, siis kolmantena. Ette vaikuta kovin optimistiselta, vähän tuommoista niin kuin pientä alakuloa tuossa äänessä. No niin, asia harvinaisen selvä. Minä taidankin lähteä tästä. Kiitos tästä. Hyvää illan jatkoa.